No nyt voi tulla tilanne, että me haluttaisiin useampia tämmöisiä linkkilistoja tänne. Haluttaisiin, että siellä on tuo linkit, mutta sitten lisää linkkejä jollakin eri otsikolla. Tässä voisi olla linkin nimenä vaikka oppilaitoksia ja sitten voisi olla toinen linkki vaikkapa kaupungit. Niin me tehdään se tuolla linkkien kategoriat työkalulla ja se tapahtuu näin, että mennään täällä ohjausnäkymään taas. Ja etsitään täältä sitten linkit. Ja tässäkin linkkien kohdalla voidaan klikata tätä oikeaa nuoli alaspäin painiketta, jolloin saadaan näitä otsikoita lisää tänne. Ja otetaan täältä linkkien kategoriat. Ja meillä on tämä oletuskategoria, tämä linkit täällä. Mutta voi olla, että me haluttaisiin muokata tuokin nimi joksikin muuksi. Eli klikataan tuosta muokkaa. Ja laitetaan nimeksi oppilaitoksia, jolloin se on kuvaavampi. Tänne voi myös muuta kuvausta kirjoittaa, mutta jätetään se nyt pois. Klikataan päivitä, jolloin se tallentuu tuonne. Ja nyt me haluttaisiin vielä toinen linkkiryhmä, jonka nimi olisi vaikkapa kaupunkeja tai kaupungit. Ja tehdään se niin, että täällä linkkien kategorioissa kun ollaan, niin lisätään uusi linkkikategoria, eli tähän kirjoitetaan uusi kategorian nimi, kaupunkeja, ja tännekin voidaan kuvausta laittaa, mutta meille riittää tuo nimi, joten pannaan lisää uusi linkkikategoria. Ja nyt me nähdään täällä, että meillä on tosiaan tuolla jo kaksi kategoriaa, ja nyt sitten tarvittaisiin linkkejä tähän uuteen kategoriaan, eli klikataan täältä linkit otsikon alta lisää uusi, siis nyt lisätään uusi linkki, vaikkapa Oulun kaupungin sivulle. Ja noin. Sitten osoite. Ja vielä tuo kuvaus. Ja nyt sitten vielä pitäisi asettaa se kategoria ja se on tässä alhaalla ja nyt meillä on nuo aikaisemmat kuuluu tuohon oppilaitoksia kategoriaan, niin laitetaan tämä nyt tuohon kaupunkeja kategoriaan. Ja sitten lisää linkki täältä oikeasta reunasta klikataan. Ja nyt linkki on lisätty ja täältä voidaankin tuota linkit otsikkoa klikata vielä, että saadaan näkymä siihen, että mitä meillä nyt täällä on. Meillä on nyt kolme linkkiä, joista kaksi on oppilaitoksia ja yksi on kaupunkeja. Ja käydäänpä katsoa, miltä näyttää. Klikataan omat blogit. Ja vieritetään tuonne linkkien kohdalle, niin nyt täällä on kaupunkeja, Oulun kaupunki, sitten on oppilaitoksia. Ja tällä tavalla me voidaan näillä kategorioilla lisätä näitä ryhmittymiä tänne niin paljon kuin tarvitaan. Kiitos.